Mä en hanki sulle sitä vinotarta. Kyllä sä hankit, mä toteutan suunnitelma B. Oliko tää naurattava satuilu näistä ääninauhoista sun suunnitelma A? Oot kuule aika pahasti ruosteessa. Sä tilasit Heikki Pohjoisen murhan. No mene se kantele poliisille. Sun taustoilla ne nauraa sun pihalle. Ehkä. Mut Monika tuskin naurattaa. Meepä kantele sillekin. Ei se usko sua. Mun ei tarvi kun viihdata sun osuudesta, niin se päättelee itse loput. No, saanpa vähän tunnustusta siitä, että hankin sen raiskaajan pois päiviltä. Monika viilaa joka ikistä pilkkua lakikirjassa. Se näkee sut enemmän vankilassa, kun kiittää sua. Alappa toimii sen vinottaren kanssa. Hei, et sattuis ajattu. Anteeksi, mä sotkin sut tähän. Siis suhun vai Mikaelin touhuihin? No molempiin. Sua mä en kadu yhtään. Mutta se sun ex-mies saa vielä katua. Ismo. Ei, me tehdään nyt niin, että sä jäät tänne. Ja mä lähden kohtaamaan sen rikollisen. No ei käy. Mä oon ainut, joka pystyy auttamaan Kalleen. Hei, Mikael haluu mut ja mut se myös saa. Haluaisi menettää sua. Enkä mä sua. Liisa. Hei, älä puhu enää mitään. Tää on meidän viimeinen päivä. Ei pilata sitä. Hei, Monika, älä mene. Jätä mut rauhaan! Ei, odota. Ei, sun menee kengätkin täällä nyt ihan pilalle. No sittenpähän ne vatsaa hyvin mun elämän kanssa. Älä nyt on naurettava, hei! Mitä sä oikein haluat musta? Ja sä jo mun entisen poikaystävän. Mitä sä vielä odotat mun siunausta? Ei, kun nyt kuuntelet mua. En kuuntele. Sä olit jo valmis puhumaan, sit Sebastian ilmestyi siihen. Se oli heikko hetki. Ei tuu toistumaan. Ei, me ei voida loppuelämämme vihotella toisillemme. Katotaanko? Ei katota. Sä oot tärkein ihminen mun elämässä. Mä en kestä, jos sä vihaat mua.